Kiitoksia ja hyvä seminaariväki, oikein paljon tervetuloa tähän tämänvuotiseen RAI-seminaariin, joka itse asiassa on järjestyksessä jo 34. seminaari tai työkokous. Eli tällä on jo, tämä alkaa olla aika tämmöinen perinnetuote tämä seminaari. Ja tosiaan tänä vuonna meillä on tämä RAI-tieto hyötykäyttöön seminaarin aiheena. Ja näyttää siltä, että tämä seminaari on todellakin vakiinnuttanut paikkansa ikääntyneiden palveluiden kentällä. Ja on todella hienoa saada kokoon näin runsaslukuinen asiantuntijajoukko tänään tänne Paasitorniin. Ja ehkä netin välityksellä toinen mokoma tuolla ympäripuolella Suomea. Toimintarajoitteisten henkilöiden ja ikääntyneiden palveluiden järjestämistä tahdittavat lait ja laatusuositukset. Perustuslain 19. pykälän mukaan jokaisella, joka ei kykene hankkimaan ihmisarvoisen elämän edellyttävää turvaa, on oikeus välttämättömään toimeentuloon ja huolenpitoon. Julkisen vallan on turvattava jokaiselle riittävät sosiaali- ja terveyspalvelut ja edistettävä väestön terveyttä. Julkisen vallan tehtävänä on myös edistää jokaisen oikeutta asuntoon ja tukea asumisen oma toimista järjestämistä. Otin tämän perustuslain tähän ihan sen takia esille, että tämä on ollut nyt jonkin verran esillä näiden lakiuudistusten myötä. Ja ehkä se on hyvä kirkastaa mieleemme, että mitähän siellä oikein olikaan ja miten se meitä tahdittaa. Toisaalta tässä näitä lainsäädäntöä on myös vanhuspalvelulaissa on vahva, todella vahva kannanotto siitä, että iäkkäillä on oikeus hyvään hoitoon ja palveluun. Jälleen lain 19. pykälä mukaan iäkkäillä henkilöillä on turvattava. Iäkkäillä henkilöillä tarjottavien sosiaali- ja terveyspalveluiden on oltava laadukkaita ja niiden on turvattava hänelle hyvä hoito ja huolenpito. Ja siinä palveluprosessin keskiössä on huolella ja ammattitaidolla yhdessä iäkkään henkilön kanssa tehty toimintakyky, arviointi monipuolisesti päteviä mittareita käyttäen. Laki vahvistaa siis tätä toimintakyvyn ja palvelutarpeen selvittämistä sekä palvelussuunnitelman painoarvoa päätöksentekoa ohjaavina tekijöinä. Ja tästähän on tulossa yhä tärkeämpi ja tärkeämpi, mikäli nämä palvelut, valinnanvapauspalvelut ja muut asiat vähän eriytyvät. Ja miten nämä pykälät sitten liittyy tähän RAI-vertailukehittämiseen? RAIhan on asiakkaiden arviointiväline, joka täyttää nämä vanhuspalvelulain vaatimukset monipuolisesta palvelutarpeen arviosta. Ja RAI-järjestelmän avulla voidaan tosiaan tämä palvelun tarve arvioida kattavasti. Tämän perusteella voidaan määritellä asiakkaiden tarvitsemat palvelut sekä tarvittava henkilöstön määrä ja osaaminen. RAI-järjestelmä mahdollistaa myös hoidon laadun ja kustannusten mittaamisen hoitoketjussa. RAI on myös tällainen tärkeä työväline päätöksenteon ja johtamisen tueksi. Ja tätä tiedolla johtamista, mitä esimerkiksi RAI-välineiden avulla saadaan, tarvitaan ihan yhä enemmän, kun soten myötä palveluiden tuottamis- ja järjestämisvastuu näyttävät eriytyvän. Erityisesti palvelun järjestämisvastuussa olevat maakunnat tarvitsevat vertailukelpoista tietoa. Ja tähän on selkeästi havahduttu. Ja tämä näkyy meillä THL:ssä muun muassa siten, että yhä useampi maakunta vaatii palvelun järjestäjältä RAI-vertailutietoa. Asiakkaan valinnanvapaus, josta nyt on lakiluonnos taas lausunnoilla ja tulossa varmasti tämän kuun lopulla julkisuuteen. Se toisaalta asiakkaan valinnanvapaus tulee tarkoittamaan yhä enemmän myös sitä, että asiakkaat haluavat vertailla joko tulevan palvelun tuottajan laatua tai vertailla omaisensa puolesta.
Jokainenhan meistä haluaa läheiselleen mahdollisimman laadukasta hoivaa ja huolenpitoa. Ja me lapset tietysti pohdimme vanhemmillemme parasta mahdollista hoivaa. Mistähän se saisi? Mitenhän nämä oman kunnan palvelut oikein on? Olisiko tämä vai tuo palvelutuottaja vanhempani siihen palveluun paras ja sopiva ja luotettavin? Tavoitteena taas palveluntuottajan kannalta tulee olla ja on onnistuminen. Onnistuminen tarkoittaa sitä, mitä asiakkaalle oikeastaan tapahtuu, miten hyvässä kunnossa he pysyvät, miten hyvin he esimerkiksi kuntoutuvat, miten he kokevat hoivan ja huolenpidon laadun, miten nämä hoivan tavoitteet saavutetaan. Johtajat ja järjestämisvastuussa olevat tarvitsevat onnistumisen merkiksi numeroita, vertailutietoa. RAI-järjestelmään sisältyvän laadun indikaattoria ja asiakasrakennetta kuvaavien tietojen avulla on mahdollista verrata omaa toimintaa muihin samankaltaista asiakaskuntaa palveleviin organisaatioihin. Ja lisäksi RAI-vertailun kehittäminen auttaa organisaatiota hahmottamaan sitä omaa toiminnan kehittämiskohteita ja millä alueilla toiminta on vähintään yhtä hyvää ja millä alueilla parempaa kuin verrokeilla. Ja vieläpä jos me saataisiin tämä tieto julkiseksi, niin myös kansalaiset, minä ja sinä, voisimme paremmin arvioida palvelun laatua ja olla mukana kehittämässä asiakaslähtöisiä osallistavia palveluita. Nykyään paljon puhutaan sosiaali- ja terveydenhuollon megatrendeistä. Ja paitsi digitalisaatio, niin yksi tulevaisuuden megatrendi on sosiaali- ja terveyspalveluissa henkilökohtaistuminen. Se merkitsee oikeastaan sitä, että perinteisen potilaan rooli muuttumista siten, että kun aiemmin oltiin potilaana ja sitten valkotakki tuli siihen ja sanoi, että teillä on tämä ja tämä tauti ja antoi tiedon ja lääkkeet siihen ja me tietysti uskoimme sitä, että näin on. Niin nykyään se muuttunut oikeastaan asiakkaan kautta kuluttajaksi. Ja mitä tämän kuluttajaksi muuttuminen tarkoittaa? Se tarkoittaa ehkä enemmänkin sitä, että potilas nähdään kuluttajana sosiaali- ja terveyspalveluissa. Ja kuluttaja on omien tarpeidensa paras asiantuntija, hallitsija. Ja hän voi soppailla, vertailla, valittaa, vaihtaa tarpeidensa ja mieltymystensä mukaan. Ja toisaalta myös kuluttaja haalii tietoa. Hän haluaa paljon tietoa eri terveys-, hyvinvointi- ja hoivapalveluista ja myös hankkii eri hyödykkeitä eri tarpeisiin, eri palveluiden tai tuotteen tuottajalta. Ja tässä ikääntymiskentässä varmasti kuulostaa vielä hyvin kaukaiselta, että miten tämä menee, mutta meillä on esimerkiksi tämmöisiä hankkeita kuin henkilökohtainen budjetointi, joka hyvin paljon on semmoista, että minä itse valitsen määrätyistä palveluista minulle sopivan hoivan ja palvelun. Tämän tyyppisiä linjoja ollaan jo menossa. Ja ehkä monessakin yhä enemmän tämmöiseen kuluttaja-ajatteluun. No tällöin meillä tulevaisuuden haasteena on, miten avoimesti me voimme ja haluamme jakaa tätä vertailevaa tietoa. Ja miten me tiivistämme tämän valtavan tietomassan sillä tavalla, että se on myös suoraan loppukäyttäjille ja terveyspalvelun kuluttajille heidän lähimmäisilleen ymmärrettävää ja luotettavaa, oikeudenmukaista ja vertailukelpoista. Ja sitten iso kysymyshän on, millainen tieto on ylipäätänsä luotettavaa? No RAIssa on semmoinen hyöty, että yleensä useita erillisiä mittareita ei tarvitse käyttää, ja se on oikeastaan laajimmin levinnyt ja laajimmin tutkittu arviointiväline perhe Suomessa. RAI-vertailutieto saattaa antaa hyvän alustan myös tämän tyyppiselle loppukäyttäjävertailulle, ja tämä voi avata meille aivan uudenlaisen haasteen ja mahdollisuuden yhteisrahoitteiselle vertailukehittämiselle, minkälaisia tuotteita me pystymme RAI-tiedon perusteella kehittämään.
julkaistavaksi aivan kaikille. Valtaosa työstä tietysti tehdään siellä kentällä, ja RAIn käyttö on jatkuvasti laajentunut siten, että RAI-arvioitujen henkilöiden lukumäärä on kasvanut vuosittain ja kattaa yli kolmasosan kaikista Suomen vanhuspalveluista palveluita säännöllisesti saaneista henkilöistä. Käyttäjien joukossa on toki julkisia että yleishyödyllisiä ja yksityisiä organisaatioita, ja RAI-järjestelmää käytetään laajalti kotihoidossa, tavallisessa ja tehostetuspalveluasumisessa, vanhainkodeissa, terveyskeskusten pitkäaikaisosastolla, mielenterveyshoidossa ja akuuttisairaanhoidossa. Erityisesti uskomme, että kotihoidon RAIn peittävyys tulee arvioiden mukaan nousemaan, koska yhä useampi ikääntyneistä tullaan hoitamaan kotona. Uusin aluevaltaus, mikä meillä on täällä THL:ssä, on RAIn arviointi vammaissosiaalityössä ja asumispalveluissa. Me THL:ssä tutkimme ja arvioimme RAIn välineiden soveltuvuutta eri palvelutyypeissä, ja tämä on herättänyt kuumiakin tunteita, erityisesti tuolla tuossa vammaispuolella. Mutta ennen kuin mikään arviointiväline otetaan käyttöön uudessa asiakasryhmässä, se on huolellisesti arvioitava ja tehtävä johtopäätökset sen mukaisesti. Uusiin toimintaympäristöihin soveltamisen keskiössä on todellakin asiakasosallisuus. Meidän on tutkittava, miten hyvin arviointiväline soveltuu arvioitavien asiakkaiden tarpeisiin ja mihin tätä arviointitietoa oikeasti käytetään ja tarvitaan. Vain tällä tavoin pitkäjänteisesti toimivalla voidaan valita ne oikeat arviointivälineet oikean käyttötarkoitukseen. Ja tässä ei todellakaan ole oikotietä. Vaikka yhä useammin me kuullaan toivetta eri puolelta THL:ssä, että eikös nyt joku yksi luku ja mahdollisimman lyhyt arvio tähän nyt riittäisi, että kylläpä tämä on pitkä ja monimutkainen. Ei, useimmiten se ei riitä. Ja jos mennään siihen oikotiehen, että vetästään joku yksi luku jota ei ole oikeasti arvioitu, että soveltuuko se, mittaako se sitä, mitä sen pitää. Silloin todella mennään metsään sekä eettisesti että tiedollisesti. Ja vertailukelpoisen tiedon tarvetta nyt ja tulevaisuudessa lisää. Keskeisten lakien sisältöjen muutos, sote-laki, itsemääräämislaki, valinnanvapauslaki sekä vammaislainsäädäntö. Tämänhetkiset keskeiset tietoaukot koskevat erityisesti sosiaalihuollon avopalveluita, näin ollen ikääntyneen kotihoidossa, asumispalveluissa, vammaissosiaalityössä ei saada valtakunnallisesti riittävän kattavaa yksilötason tietoa ihan vielä. Sote ja muiden uudistusten tullessa on erityisen tärkeää nähdä kirkkaasti, mikä muuttui. Siinä vertailukehittäminen, THL:n indikaattorit pyrkivät auttamaan päätöksentekijöitä kentällä niin yksilöllisessä kuin alueiden isoissa päätöksissä. Toimintakykyrajoitteisen ihmisen, iäkkään, vammaisen tai mielenterveyden häiriöstä kärsivän ihmisen tarpeen mukainen hoito edellyttää osaamista sekä hoito- ja sosiaalityössä että johtamisessa. Ja on mahdollista olla hyvä vanhus, vammais tai mielenterveystyön osaaja, ja se tahtotila on meidän kaikkien yhteisesti jakama. Tänään teemana on siis RAI-tieto hyötykäyttöön, ja jälleen kerran on onnistuttu kokoamaan erittäin kiintoisa ohjelma. Kiitos siitä noille sateenvarjon alla istuville RAI-tiimiläisille, joka pyörii tuolla kiva kuva. Erityiskiitos heille sekä kaikille puhujille tänään, sillä ilman teitä tämä ei onnistuisi. Ja näin ollen toivotan meille kaikille oikein hyvää, antoisaa, kehittävää ja ajatuksia herättävää seminaaripäivää. Kiitos ja tervetuloa.